Mun ja Sunan yhteinen historia alkoi vissiin 4 vuotta sitten, oiskos. Ja tilanne oli se, että mä asuin tuossa viereisessä kylässä, eli Tuomarilassa. Rupes käymään asunto pieneksi, kun noi teiniintyi noi lapset, ne on nyt 16-17. Ja ensin mä sitten tyypillisen tapaan unohdin itseni ja muutin niin kuin olohuoneeseen enimmäkseen. Ne sai omat huoneet, mutta sitten mä ajattelin, että ei vitjaa, että ei jaksa hullukaan. Mulla on ollut koiria siis aina, kun mä oon asunut näillä nurkilla. Niin mä oon kävellyt tosi monesti tota kävelytietä tosta, siis mun nykyisen talon ohi. Ja mä mietin aina, että noi on paljon kivemmän näköisiä noi talot kuin nämä muut tässä ympärillä. Tuossa on tommosia vanhoja asuntomessutaloja, mitkä ei niinku miellytä mun silmää hirveästi. Mut sit siinä vieressä oli semmosia tosi nättejä punaisia, missä oli valkoiset, tieksä, ikkunan ympärillä karmit. Ja mä ajattelin, että oi miten ihanan ruotsalaisen näköisiä. Ja monta kertaa kävi näin, että mä ihailin, että onpa ihania. Ja nyt mä asun siellä. Mä ajattelisin, että Sunan keskus on Sunan koulu ja sitten tää puisto, mikä tässä on vieressä. Eli Ankkapuisto, eli Ankkis. Sitten tuossa on niinku tämmönen minimaalinen joki, mihin saa nähdä vaivaa, että hukkuu. Sen verran vähän siinä on vettä. Niin sellainen niinku täydellinen seikkailuympäristö lapselle. Että tämän tyyppisessä miljöössä on itsekin kasvanut ja kaikki seikkailuelementit pitää olla. Et vähän mettää ja vähän jotain jokea, missä voi mukavasti seilata ja tämmöistä. Niin erittäin jees. Mä oon periaatteessa niin kuin espoolainen kyllä tällä hetkellä identiteetiltäni, mutta mun sydän on maalaisen sydän ja se on pienessä ristiriidassa sen kanssa, että mä oon syntynyt Helsingissä kätilöopistolla, missä myös mun molemmat lapseni on syntyneet. Ja sit mä oon asunut nuorena hirveän pitkään Vantaalla ja Tuusulassa, jotka sit on tietenkin, kun on kasvava iässä, ne muokkaa aika paljon identiteettiä. Näin ollen siis mä oon ehkä suomalainen. Et en mä näköjään juurru ihan mihin vaan, mutta sit on vähän sellainen niinku heittopussi, että ei nyt ole ihan uskollinen oikein millekään paikalle.